Siinä on karavaani kasassa, niin eikä muuta kuin lähdetään suorittamaan. Tänään taas vähän erilaista pätkää. Ajetaan pyörällä Ahvenanmaalle, Ahvenanmaan toiseen päähän ja sieltä takaisin. Matkaa tulee semmonen 330-340 kilsaa. Ja muutama päivähän tässä menee, että mennään ihan hissun kissuja naatiskelle. Tänään pitäisi päästä nyt ensimmäisenä vuosnaisiin, mistä meillä lähtee lautta 4:30. Ja se on meidän ensimmäinen etappi. Sinne matkaa tulee semmonen 80 kilsaa ja siitä vielä pari kymppiä päälle, eli semmonen 100 taisi olla tämän päivän kokonaisetapin pituus. Nyt eikä 13 ollaan tultu ja nyt on vähän kivempi jo polkea, vaikka aika kova vastainen, missä mennään. Tää ensimmäinen 30 kilsaa, sit se muuttuu sivutuuleksi loppupäiväksi. Mut kivempi mennä, kun päästiin taajamasta pois, niin saa vähän polkeekin. Meidän reitti on tosiaan muunnelma Turun saariston rengasreittiin. Eli mennään se eka puolikas siitä, sit Ahvenanmaalle, siellä lauttoi pitkin ja sit se Ahvenanmaa edes takas ja sit tullaan se rengasreiti toinen, se alapuoli niin sanotusti. Itse asiassa tää meidän eka pätkä ei myöskään ole ihan sitä perinteistä rengasreittiä. Se menisi enemmän tuolta saariston kautta, mutta siellä on yksi lautta, missä on niin huono haittaulu, ettei ehittää sitten enää vuosnaisista seuraavaa lauttaa, niin vedetään vähän täältä mantereen kautta tää ensimmäinen pätkä. Sitten painellaan seuraavat 20 aika kovaa vastaseen tässä. Joo, tää tie tänne Kustaviin on vähän tämmöstä isompaa tietä autotien varressa, joten ei välttämättä se kaikkein mukavin tie polkee, joten fillarilla ehkä kuitenkin sieltä saariston kautta saattaisi olla parempi. Onneksi pikkuhiljaa käännetään sen verran, että tuuli on kohta melkein tossa sivussa eikä suoraan vastainen, koska tuossa äsken mentiin semmosia pätkiä, missä normaalisti olisi varmaan vetänyt helposti päälle 30, niin nyt tultiin 20. Siitä päästään ekalle tankkaukselle. Kova. Tää oli Taivassalo Pizza Kebab. Ei oo ulkoa kummosen näköinen, mutta toimii. Tein muuta kuin jatketaan matkaa, niin ehditään vielä meidän lautalle. Tos muuten kun oli puhetta niistä tuulen vaikutuksesta watteihin, niin katsoin yhdellä laskurilla, niin ei ihan me tässä ollut. 190 wattia näillä kamoilla tolla 5 metriä sekunnissa tuulella, niin menee just 20. Ja sit taas, jos ei tule ollenkaan, niin samoilla vateilla, näillä kamoilla, menisi noin 30. Eli kyllä se vaan aika paljon vaikuttaa. Tietenkään se ei ole koko ajan täysin puhalla se vastainen, vaan se on aina välillä enemmän semmoista puuskasta, mutta kuitenkin kyllä se hyvin söi jalkoi tosta alkumatkasta. Onneksi nyt on vähän kevyempää menoa. Taivassalon jälkeen muuttuu maisematkin enemmän tämmöiseksi saaristomaiseksi. Tulee tämmöisiä pieniä ylityksiä siellä täällä ja ei enää niinkään semmoista peltomaisemaa. Nyt on joku 72 risat tähän mennessä. Ja täällä pitää myös vähän seurata noita lautta-aikatauluja silleen, että miten pystyy reittiä tekemään. Ne rajoittaa aika paljon, että ne ei kaikkea ihan koko ajan liiku. Niin sen mukaan nyt mennään ja päästiin tosiaan tonne Latonen Kumlingeen asti menossa tänään.
nyt tosiaan painellaan tätä saarta 23 kilsaa ja aikaa meillä oli siihen joku 4 tuntia melkein, niin kuotellaan sitten illan viimeistä lauttaa, millä päästään vielä seuraavalle saarelle tästä eteenpäin. Tää on aivan sairaan upea tää tie, mikä menee. Sitten on päivän taival takana ja sieltä tuli yhteensä 95 kilsaa ja enää on siellä tunnin lauttamatka tästä näin sitten meidän yöpaikkaa ja siellä ei enää. 5 kilsaa tulee satku täyteen. No sieltä tulee vielä 5 kilsaa, niin satku tulee täyteen tänään aamupäivän suorittamisen jälkeen. Maisemat parani ja vauhti hidastui ja kyllä täällä kelpaa. Huomenna jatketaan sitten aamusta Ahvenanmaan mantereelle, eikö saarelle. No näkin on Ahvenanmaan saari, en mä tiedä mikä se on. Ahvenanmaa. Kai se on manner. Sitten ollaankin Ahvenanmaan mantereella ja tuli pieni muutos meidän suunnitelmiin. Se eilen jo kun lähdettiin, niin oli pikkasen heikko olo ja vähän kurkun päässä tuntui jotain, mutta okei, voista mennä. No, se menikin sitten vaan huonommaksi, niin pitää jättää leikki kesken, vedetään 50 kilsaa Maarianhaminaan ja sieltä otetaan sitten laiva takas Turkuun. Eli vähän pätkäsee nyt meidän pari vikaa päivää tästä pois. Hieman harmittaa, koska täällä olisi ollut todella upeeta mesta polkea, mutta onneksi saadaan tästä vielä hyvä pätkä, jos vaan kondis kestää ja hitää siihen meidän laivaan. Sitten siinä on Kastelholmin linna, minkä varrella tämä reitti kiertää. Se oli sit siinä. Otetaan nokka kohti Turkuun. Ja kohokohta oli varmasti Ahvenanmaan bannerit, niinkö? No se oli aika hyvä. Mut kyllä mä ehkä kuitenkin olisi se eilinen ehkä se saaristopujottelu sit kun. Tämmös tällä kertaa. Kiitos jälleen kerran, että tulitte katsomaan ja nähdään sitten seuraavassa videossa taas.